tahdissa tuon koneen, se koittaa meidät jauhaa. Kuka olen, jos vielä palaan? Mitä mä teen? Mitä mä teen, jos 1,5 minuuttia aikaa enää ja joku päättää, että se riittää? Ota kädestä ja purista kovaa, muakin pelottaa. Sekopää tulivormuissaan aikoo meidän teloittaa. Äänet taistelun kuuleen, elämäni lanka ohenee. Tykkien pauhu koettaa murtaa järkeni. Synkimmän hetken keskellä saavun läpi valo välähtää. Onko lupaus toivosta vai viimeinen tuomio? Mitä mä teen? Mitä mä teen, jos 1,5 minuuttia aikaa enää ja joku päättää, että se riittää? Ota kädestä ja purista kovaa, muakin pelottaa.